Kenkäkavaste Oy on vanha perinteinen kenkäkauppa Raumalla. Se on toiminut yli 70 vuotta ennen nykyistä Nortamonkadun liikettä torin kulmassa Kuninkaan kadulla ja olipa kavasteella kymmenisen vuotta kakkosliike Yhdystornissa kauppakadullakin. Kavaste Oy on kenkäekspertit ketjun raumalaisedustaja. Ketjulla on yli 70 liikettä ympäri Suomea. Kenkäeksperttien ammattitaitoinen sisäänostajakunta ympäri maailmaa takaa sen, että mallisto on aina muodin mukaista ja suuri ketju mahdollistaa myös edulliset hinnat. Kavasteella on ollut myös Camel Bootsien ja kenkien edustus 3 viimeisen vuoden ajan. Noin 80% tarjolla olevista malleista on ulkomailta, muun muassa Italiasta, Saksasta ja Itävallasta. Kotimaisia valmistajia edustavat muun muassa Topmanin ja Pomarfinin kengät. Valikoimista löytyy kenkiä miehelle ja naiselle jalkaan kuin jalkaan. Tervetuloa tutustumaan mallistoomme tällä Nortamonkadulla.